Aiheena kuormittuminen ja palautuminen jääkiekossa. Alkuun ihan jääkiekosta lajina ja miten se ehkä niin kuin tähän aiheeseen vaikuttaa nämä ominaisuudet, niin tosiaan lajissa nyt yhdistyy monet eri fyysiset ominaisuudet, voima, nopeus, kestävyys esimerkiksi, ja sitten myös taito ja taktiikka. Lajille on yleistä, että siellä on semmoisia toistuvia, lyhytkestoisia, korkeaintensiteettisiä suorituksia, josta se esimerkiksi sitten peli koostuu. Pelaajien pelipaikka, rooli joukkueessa, pelin tuloksellinen tilanne, taktiset tekijät sekä sitten nämä erikoistilanteet vaikuttaa sitten paljon siihen, että millainen se yksittäisen pelaajan kokemus ja kuormitus siitä vaikka yksittäisestä pelistä tai sitten harjoituksesta on. Nopeata palautumista tarvitaan vaihtojen ja intensiivisten suoritusten välillä, mutta sitä vaaditaan myös otteluiden ja harjoitusten välillä. Erityisesti ammattilaistasolla se ottelukalenteri on tosi tiivis ja sitä palautumista ei niin kuin aikaansa enempää ole, niin sen takia siihen on sitten tärkeää käyttää kaikki paukut, mitä olemassa on. Siitä kuormittumisesta jääkiekossa yleensä puhutaan ulkoisesta ja sisäisestä kuormituksesta, ja tällä ulkoisella kuormituksella tarkoitetaan sen urheilijan tekemää ulkoista työtä sen urheilusuorituksen aikana. Tämä on tämmöinen selkeästi konkreettinen, mitä pystyy myös ihan tälleen silmämääräisesti havainnoimaan, jopa mittaamaan. Voi sisältää esimerkiksi luistelumatkan, nostetun painon tai sitten vaikka kontaktien määrän. Sisäinen kuormitus sitten taas heijastaa sen urheilijan yksilöllisiä vasteita ja sen takia on sitten tosi tärkeä osa sitä harjoittelun seurantaa. Sisäistä kuormitusta on aika hankalaa, lähes mahdotonta mitenkään silmämääräisesti, ulkoisesti niin kuin havaita tai mitata. Se yleensä tarkoittaa esimerkiksi sykettä, muita tämmöisiä fysiologisia vasteita tai sitten koetun rasituksen mittauksia. Sisäinen kuormitus kertoo sen urheilijan yksilöllisestä vasteesta siihen samaan harjoitus- tai pelitapahtumaan, eli sen takia just, että sieltä saadaan sitä yksilöllistä tietoa, että miten vaikka sama nostettu paino vaikuttaa kahteen eri urheilijaan, niin sen takia on tärkeää mitata myös tätä sisäistä kuormitusta. No sitten sekä riittämätön että sitten liiallinen harjoituskuorma johtaa lisääntyneisiin loukkaantumisiin, heikentyneeseen fyysiseen kuntoon ja alentuneeseen suorituskykyyn, niin tämän takia sitten myös on tosi tärkeää mitata ja seurata sitä yksilöllisellä tasolla sitä urheilijan kuormitusta, jotta sitten tietty harjoitus tuottaisi mahdollisimman niin kuin monelle semmoisen suotuisan vasteen. Ja samat ulkoiset harjoituskuormat voi aiheuttaa huomattavan erilaisia sisäisiä harjoituskuormia kahdella urheilijalla. Eli jos ajatellaan niin kuin valmentajana, että suunnitellaan joku harjoitus, joka toivottavasti tuottaa tietynlaisia vasteita, niin se voi oikeasti olla ihan jotain muuta, mitä on niin kuin suunnitellut koko joukkueella, tai sitten siellä on selkeästi sellaisia yksilöitä, joille ne kuormat sitten on erilaisia keskenään. No. Sieltä vaihtuu. No sitten kuormituksen seurannan niin kuin, tarkoituksena on ensisijaisesti ymmärrys siitä, että milloin sitä kuormitusta kannattaa nostaa tai laskea. Tällä voidaan varmistaa se, että urheilijat kehittyy sen kilpailukauden aikana, mutta ei sitten kuitenkaan kärsi liiallisesta väsymyksestä tai sitten palautumisen puutteesta. Lisäksi tämän seurannan avulla voidaan saada selityksiä suorituskyvyn muutoksille, ymmärtää paremmin niitä harjoitusvasteita, tunnistaa väsymystä ja sitten määritellä palautumistarpeita entistä tehokkaammin. Ja
tämän seurannalla niin esimerkiksi sen yksilön niin kuin väsymystarpeiden tai palautumistarpeiden niin kuin tunnistaminen on sitten helpompaa. Seurannan tulisi kuitenkin olla säännöllistä, jotta se harjoittelu ja kilpailukuormitus voidaan niin kuin säätää sen tarpeen mukaan, mutta samalla tulisi ottaa huomioon se, ettei se seuranta sit aiheuta liiallista ylimääräistä rasitusta urheilijoille. Seurannan säännöllisyyttä ehkä haastaa se, että jonkin verran varmasti joukkueissa on semmoista vaihtelevuutta kauden aikana, tulee lisää pelaajia, joku ehkä lähtee pois, joku saattaa olla pidemmän pätkän niin kuin loukkaantuneena tai kipeänä, jolloin siellä tulee sitten semmoisia välejä, jolloin sitä dataa ei saada, mutta lähtökohtana tulisi olla se, että sitä olisi säännöllisesti tarjolla. Seurannan välineeksi tulisi sit valita semmoinen työkalu, joka ei tosiaan aiheuta urheilijoille liikaa mitään ylimääräistä kuormitusta tai stressiä, eli että se olisi semmoinen mahdollisimman tavanomainen ja arkinen osa sitä urheilijan elämää, että ei täytetä mitään pitkiä lomakkeita vaikka päivittäin tai käytetä semmoisia laitteita, jotka aiheuttaa sitten stressiä siihen muuhun arkeen. Uusia ja innovatiivisia menetelmiä kehitetään jatkuvasti lisää ja liikuntatieteissä tämmöinen niin kuin urheilijan seuranta erilaisin menetelmin on noussut koko ajan niin kuin yleisemmäksi asiaksi. Ja niin kuin ehkä tämmöisten niin kuin menetelmien löytäminen tai niiden käyttäminen ei ehkä niinkään ole se haaste tässä, vaan se, että sit siellä niin kuin arjessa valmentajat, valmennustiimi osaisi käyttää sit mahdollisimman hyvin sitä saatavilla olevaa tai sitä kerättyä dataa sitten mahdollisimman hyvin siinä pelaajien tukena. No sitten vielä tavoitteista. Selkeästi tärkeimpänä kuormituksen seurannan tavoitteena on tietoisuus siitä pelaajien kuormituksen tilasta. Sitä kautta saadaan tietää, että millä tavalla pelaajat on käytettävissä otteluissa tai harjoituksissa. Jos vaikka havaitaan, että jollain pelaajalla palautuminen ei ole ihan optimaalisella tasolla, niin voidaan sitten pohtia, että miten häntä sitten kuormitetaan vaikka ottelussa vai lepäisikö sitten jonkun tietyn osion vaikka treenistä tai näin edelleen. Toki sitten sillä seurannalla pystytään arvioimaan harjoitusohjelmien sopivuutta, ymmärtämään yksilöllisiä harjoitusvasteita, arvioimaan urheilijan väsymyksen ja palautumistarpeen määrää sekä sitten totta kai loukkaantumisten, sairauksien ja kroonisen ylikuormituksen riskin minimointi myös tärkeä asia tässä näin. Kuten jo tuossa aikaisemmin sanoin, niin eri pelaajat sietää ja reagoi siihen kuormitukseen eri tavoin ja siksi sen yksilöllisen kuormituksen seuraaminen on tärkeää. Voidaan ajatella, että tietyt pelaajat lähes koko kauden sietää tai reagoi tiettyyn kuormitukseen tietyllä tavalla, mutta sitten ihan tämmöiset arkiset tekijät, miten on nukkunut, onko saanut riittävästi energiaa, miten muuten onko arjessa jotain psyykkisiä kuormitustekijöitä tietyllä hetkellä, niin vaikuttaa siihen, että miten se pelaaja sen kuormituksen kokee ja sen takia on tärkeää ihan mitata, mutta sitten myös kuulla urheilijoita, että millä tasolla se oma jaksaminen on. Ja yksilölliset erot korostaa sitten tarvetta huomioida sen jokaisen urheilijan omat vasteet, jotta se suorituskyky voi kehittyä optimaalisesti, että liian kevyt treeni ei tietenkään kehitä sillä tavalla, kun haluttaisiin, mutta sitten liian rankallakin treenaamisella on totta kai omat vaikutuksensa. Tähän loppuun kokosin vielä tämmöisen valmentajan muistilistan tähän kuormitukseen liittyen. Eli vaikka ollaan joukkuelajin äärellä, niin yksilöllisyys olisi silti tosi tärkeää ja se edellä pitäisi mennä. Eli ne pelaajakohtaiset erot siellä kuormitusvasteissa korostaa sen yksilöllisen seurannan ja harjoituskuorman säätelyn tärkeyttä suorituskyvyn optimoinnissa ja hyvinvoinnin tukemisessa.
Toki sitten kun meillä on joukkueellinen hyvinvoivia urheilijoita, joilla se suorituskyky on korkealla ja siellä optimaalisella tasolla, niin totta kai se heijastuu myös sit siihen koko joukkueen suorituskykyyn ja siihen millaista suoritusta siellä peleissä ja harjoituksissa sitten nähdään. Toinen kohta, otetaan se seuranta mukaan sinne arkeen tukemaan päätöksiä. Kuormitusmittarit ja pelaajien palaute auttaa tunnistamaan riskitekijöitä, mutta vain jos sitä dataa käytetään aktiivisesti valmennuksen suunnittelussa. Eli tästäkään ei tietenkään tarkoitus ole se, että valmentajat mitenkään erityisesti kuormittuu tai jotenkin, että saadaan hirveästi niin kuin lisätyötä tästä aikaan, vaan tämän niin kuin seurannan tarkoituksena olisi kuitenkin helpottaa sitä valmentajan työtä ja tukea sitä suunnittelua, mitä siellä hallilla kuitenkin ihan joka päivä tehdään. Ja sitten vikana kohtana kuormituksen ja palautumisen tasapaino. Eli tavoitteena ei ole kilpaurheilussa tietenkään pelkästään se loukkaantumisten tai ylikuormitustilojen ehkäisy, vaan se, että se suorituskyky pysyisi optimaalisella tasolla sen koko kauden ajan. Ja se, että se suorituskyky säilyy siellä tietyllä tasolla koko kauden ajan, niin totta kai sitten vaatii toimia ja tarpeiden kuuntelua sen koko kauden ajan, eikä vaan sitten niillä niin kuin hetkillä, kun sitä suorituskykyä tarvitaan kaikista eniten.